Terve. Hyvää iltaa. Pitkästä aikaa. Taas sama laulu. Sama laulu kuin monta kertaa ennenkin. Luvataan tehdä videoja. Sitten ei taaskaan tehty. Mutta nyt tehdään. Eli tämmönen ihana, mistä on miljoona kertaa meltonnut. Niin älkää perkele istuttako niitä puita. Riviin, niin nyt on juurikin tämmönen harvennus sit kyseessä. Ja tätä nyt sit napsitaan. Maailman helpointahan tehdä, tää ei tarvitse paljon saa lyödä aivot narikkaan. Mutta ihan hyvät ilmat tätä tehdä, kun on pakkasta. Ehkä nyt pikkasen maa jäätynyt, vaikka se on ollut kovin pakkasia, mutta kyllä nää on vähän semmosia, ettei en tiedä, mahtaako nää jäätyä ikään. Joo, tässä on tapahtunut, tai ehtinyt tapahtuu, jos jonkin moista. Sinä aikana, kun en oo tehnyt videoita, ihan ensimmäiseksi mieleen tulee, että toi kaadoi parimoti kuuse tuohon hytin, tai oikeastaan no hytin päällä, mutta se osui tuohon valopaneeliin ja tuohon rautaa, ja siitä tietysti valopaneeli meni ihan 1000 paskaksi, mutta ja sit meni katolta vielä semmonen suojamuovi, mikä siellä on, niin se on sit kattovalot ja tälikkä näyttää latvoin. Semmoset, no rauta saatiin suoristettua, mikä tuohon etulta noihin valoihin tulee, niin se saatiin kyllä suoristettua ihan hallilla, ihan melkein voisi sanoa vanhaa mallia. Tuohon tuulilasiin siihen yksi valon tuo alaosaan, se kääntyi sen verran paljon, että se raapasi tuohon tuommoiset hienot skraidut tuohon lasiin. Mä en tiedä, sitä ei ehkä näy, tää näyttää nyt ehkä vähän alemmas. Mut jos näkyy, niin semmoset pienet skraidut siihen tuli. Mut onneksi ne on niin korkeilla, että ei millään tavalla haittaa tekemistä. On oltu vähän, tai no itse asiassa mä olen ollutkin, Joni ei ole tainnut jäädä kertaankaan. Mä olen sit upotellut tätä motoa senkin edestä. Onkohan mä nyt varmaan 3 kertaa, kun mä oon sit tainnut tämä upotella. Yhden kerran, kun meidän piti Jonin kanssa, oltiin suunniteltu, että vaihdetaan tuurivaihdon yöllä. Tai että mä olen niin kauan töissä, kun Joni tulee aamuvuoroon. Soitteli Jonille, kun lähdin mettästä ajelemaan varastolpäin. Ajattelin, että no mä yhtäkkiä oikasen tosta. Oikaisen, että ei tarvi kiertää yli kilometrin lenkkiä, kun oli jumalattoman pitkä kuvio. Sitten oli jo yöaikaan kuitenkin päässyt aika pitkään sitä kuvioa. Siitä ei ollut kuin 100 metriä melkein oikeastaan varastolle nämä matkaa. Siinä meni vanha ajoura. Aikoina se oltiin harvennettu. Et siitä pääsee hyvin läpi. No vittu, se istui siihen suolaitaan. Ropina kävi. No, ei tarvinnut vaihtaa silloin yöllä vuoroa. Joni sit ajokoneen kanssa seuraavan päivän se hinaili pois sieltä. Mut oli kyllä pehmeä työmaa, kyllä tuo sai vastaavasti
Kiinaan tai Japanetta. Ei kun ei perkulle ei tarvinnutkaan hinnat ajokoneet, se kallisti vaan sen verran paljon, että se meinas kaatuu sen kuormatilla, kun toinen puoli uppos niin paljon maa sisään ja toinen oli kannopäin. Tartti kuormaa käydä vähän tyhjentelemään. Sieltä sit oikeni se kärry. On ollut vähän semmosia haasteellisia mestoi. Tällä hetkellä paikka, missä ajokone nyt on, mikä me ei perässä normaalisti ajaa, niin siellä oli. Ei sitä nyt tainnut puolen kilsaa olla, ei nyt kaukan siitäkään. Kapulasiltaa. Ja se kapulasilta tartti tehdä sinne jo motolla mennessä, että se oli niin pehmeä jo silloin. Siihen sit saatiin onneksi sillä lailla setvittyy se kapulasilta, että se oli firma omaa mettää, että siihen saatiin tehtyä sit tuo, tai kun saadaan ne puut ajettua sieltä pois, niin siihen tulee sit penkkatie. Koska ne kapulat nyt olis sit jo ollut muutenkin kaikki poikki. Pehmeitä on ollut. Meillä tuli tähän koneeseen. Edellisviikolla taidettiin laittaa Joni kanssa pyörätelat tähän takarenkaisiin. Aika lailla hyvältä tuntunut siinä mielessä, että ei se rikot pintaa likikään sillain, millain se ennen rikko. Ja on tää nyt tietysti paljon vakaampi tää kone, mutta tietysti sit taas suhteessa leveys tuli taas lisää. Mikä on sit niinku taas miinuspuoli. Pääsääntöisesti tää nyt joka tapauksessa aukkoja tehdään. Tai sit suoharvennuksia. Se ajoura nyt joka tapauksessa sit harvennuksilla leveämpi tulee olemaan. Soita harvennellaan. Semmoset nopeat kuulumiset tähän väliin, mitä on tapahtunut. Ja tossa oli edellinen. Se pystyi kuivasen läpi siihen. Edellinen työmaa. Mä otin sieltä ihan muutama 10 sekunnin videonkin. On ehkä ollut mielenkiintoisin leimikko, mikä on ikään. Tämmönen samanlainen rivi istutettu puut. Puut ja oja oli 3-15 metrin välein. Se oli pitkä malli kuvio, että siinä ei ollut oikeastaan vaihtoehtoja muuta kuin tehdä se pitkittäin, eli ojan suuntaisesti. Ja se oli kyllä aika vekkuli, että siinä on kyllä ojaa saatu kaivaa ja omiksi tarpeiksi. En tiedä minkä takia on ihan niin paljon niitä tarvinnut kaivaa. Mutta meillä onnistui ihan hyvin. Ajokoneen nyt vähän meinaa se pohja siellä pettää. No tietysti minkä takia ojii kaivettu, niin varmaan sen takia, että vesi pääsee menemään. Mutta ehkä oma ajatusmaailmani olisi, että tekisit sen verran isot niistä ojista, että se vesi lähtisi sieltä johonkin, ettei tekisi 30 pientä ojaa ja vähän se oli kyllä tosi mielenkiintoinen. Se vielä turposki se arvio siitä
oikeastaan, oliko yli puolella, mitä siitä tuli sit enemmän puuta, mikä oli arvio. Tietysti se oli hyvä, mutta toi, kyllä tuli puuta aivan jumalattomasti. Maailma ei ole siinä mielessä muuttunut. Butleri käy Ukrainassa sotaa, mutta nyt nämä muut itämaan tietäjät rupes sotimaan sit keskenäs. Katsotaan, kuinka paljon nämä tulee vaikuttaa polttoaineen hintoihin. Hintoihin, että jos nyt jenkitkin siellä nyt rupes jo moukaroimaan näitä jotain torveloita. Ketä on siellä vähän hyökkäily kaikkiinkin. Mut katsotaan, mitä se vaikuttaa näihin polttoaineen hintoihin. Se nyt enemmän itseä mietityttää, kun oikeastaan koko sota siellä, koska ne nyt tulee sotimaan niin kauan kuin se ne maatto olemassa, niin ne ei sotimistu ikään lopettamaan. Se on varma. No niin, nyt lähti teräketju. Tehdään nyt oikeaoppisesti. Siellä on nyt niin liukkaa nää keli tällä hetkellä. Mennään oikein laittaa tuonne maakamaraan tuon teräketjun paikallis. Taas jatkuu. Turvavyö kireille menoksi. Joo, tuosta tuo valopaneelista me laitettiin siihen. Joni kans ei ole ihan niin pitkä tämä valopaneeli, mikä siinä oli. Tää näyttää tohon kouraan suoraan. Se on vähän niinku semmonen pistemäinen tämä mikä tästä tulee. Et se vanha oli vähän semmonen, että se näytti niinku vähän laajemman alueen, mutta ei tääkään nyt huono oo missään nimessä. Ei sitä valoa tää nyt kyllä koskaan liikaa oo. Tiedä, kun joku tottukaan tälleen niitä. Puita koneen päälle. Se on varmaan vähän semmonen samanlainen, että kun moto ajaa, vähän sama kuin ajokone, että koska tulee se ensimmäinen kaato ajokoneen kanssa. Varsinkin nyt jos vihreät ajelee, koska eihän ponsset ja komatsut kaadu. Sitten on vaan rautaa perkeleesti ilmastona. Meinaa kaatuu. Tai sitten kaatuu koko paska. Mut joo, tuo varmaan monella on likipiti tilanteet ollut, mutta kyllä siinä nyt itsekin aika monta vuotta sai painaa menemään, niin kun se sitten kajahti tuo hyti päälle.
se puu. Jäin kyllä tuule puuska, mikä nappas kiinni, että siinä ei sitten enää ehtinyt. Ei sitten enää ehtinyt kissaa sanomaan, kun se tuho kajahti. Olisin voinut kyllä kuvitella, että se on jumalattomasti isompi. Se oli kyllä kirukarvainen kuusi. Et ne oksat kyllä pehmensi sitä tosi paljon, kun se tuohon mosahti. Toi. Ei siinä oikein ollut muut vaihtoehto tai muut. Onneksi ajokone oli samalla työmaalla, ettei toi tarvinnut sitten motokahvelet murjomaan sitä pois tosta, muuten olisi voinut läkkiä enemmänkin vahinkoa. Ajokoneeseen soittoi, että et viittis tullu käymään, tarttis pieni jeesi. Semmonen ehkä ihan pieni, lievä vittu ajokoneen kuskilta teiksi. Johonkin muualle niitä pitäis kaataa kuin tuolla. Mut se on ihan... Otin opikseni ja ainakin menee seuraava 10 vuotta, kun kaara seuraava. Toivotaan. Tai sit se on jo huomenna. No, näistä ei kyllä mikään hajoo, vaikka millain kaatuu näyttäpä. Tai nämä, näet nää puut. Siitä on vekkuli ammatti, että täällä sattuu ja tapahtuu jopa uskomattomiakin asioita, mitä tässä on vuosien saatossa kuunnellut, mitä kaikkia täällä on sattunut. Ja katsotaan, jos saadaan tuossa jossain vaiheessa, niin ehkä saadaan yksi, ehkä tämä on hyvin suuri ehkä ja ajankohdasta ei ole minkäännäköistä tietoa. Saadaan ajokone koeajoon. En sano siitä vielä sen enempää tuolla. Olkoot se sit vaikka nyt sit yllätys. En tiedä kuinka moni olisiko siinä 3 kuukautta, kun mä viimeksi video tein. Onko jo kyllästytty odottamaan, kun ei tuo saatana talitin tee lainkaan näitä videoita. Mut kyllä niitä tässä tulee, kun jutu aiheet vaan keksi. Niin. Kun ei viitti ihan kaikkea turhapäiväistä paskaakaan höpöttää, kun siinä jos ei ole mitään ideaa tai jutu aihetta, niin se on sitten vähän kuin tuuleen huutas, että sillä periaatteella vähän mennään, että olisi edes jotain asiatyhkää. No, omasta mielestäni näissä ei ole kyllä missään jutuissa, missään videoissa kyllä minkäännäköistä asiaa tynkää, mutta kai siinä joku jutuaihekin täytyy olla, kun niitä joku jaksaa kuunnella, että siitä pointsit teille. Vanhempi muksu ei ymmärrä, sanoo, millain joku jaksaa kuunnella noita sun höpinöitä, mutta sit kun mä oon kuunnellut sen, videot, mitä se kattelee YouTubesta, on lakkoa ja pakkaa ja kaiken maailman juttuja, niin tuo, en mä kyllä ymmärrä, ketä niitäkään jaksaa kuunnella. Et ehkä me ollaan 50-50 siinä mielessä tasoiset. Toinen tykkää äidistä, toinen tyttäristä. Nyt tulee kolmas ja vielä perkelee molemmat. Yes. Joo, Joni kanssa tuossa juteltiin jokin aika sitten. Mä en edes tiennyt tuo, se oli kans lopettanut
se tekisi TikTokki. Se on niin huono, se otetaan pois. Se oli juu lopettanut niitten videoiden tekemisen. Ilmeisesti kokonaan oli poistanut koko Hela hoidopuhelimelta. Puhelimelta ja vähän niinku siinä höpöteltiin, niin syyt oli vähän samat. Et ei mulla se nyt montaa viikkoa silloin ollut, mutta siihen jäi niin herkästi koukkuun, että toi muutama video kun katsoo, niin siinä on tunti vierähtänyt, että toi ei edes huomaankaan. Ja vaikka paljon enemmän nyt tarvitsisi joka tapauksessa muksujen kanssa vielä tehdä, mutta sitten kun rupeat vielä puhelin pläräämään siinä, niin sit ei saa muksut senkään vertaa huomioon, niin se oli kyllä ehkä itseä semmonen, että toi. Ja ilmeisesti Jonillekin, että minkä takia se sitten sen poisti. Että nämä meikäläisen höpötykset on siitä hyviä, että ei nää kestä puoli tuntia kauempaa, niin ei tarvii sen, jos joku on, kenellä on muksuja, niin ei tarvii sen kauempaa muksujen kärvistellä, jos joku näet siihen aikaan kattelee, että muksut on hereillä ja muutenkin ohjelmanumeroit vaatii. Odottakaa vielä hetki, ettei kauan mistä. Sellainen asia tuli mieleen, mulla on aika paljon laitettu viestejä, tekstiviestiä, WhatsAppia. Ja sitten on tietysti noiden videoihin. Näihin videoihin kommentoitu, mutta jos mä saan pyytää yhden asian, niin se on mun henkkohtainen numero, tietysti puhelinnumero. Niin, mulla tulee niin paljon se puhelin soi muuten, kun sieltä tulee poikien jääkiekkojuttuu, sitten tulee työjuttuu, niin ei kauheasti, ei ole millään tavalla pahalla, mahtavaa, että joku laittaa viestiä ja kyselee kuulumisia sun muuta, mutta toi perhe on kuitenkin semmonen, että se vie niin paljon aikaa jo, niin ei se nyt oo varmasti paha mihinkään viesteihin vastata, mutta mut sitten kun vastaa yhden, niin tarvitsis vähän vastata kaikille. Ja muutenkin tulee sitä viestiä sen verran paljon, että olis hyvä, jos laittakaa viestiä siinä YouTube-kanavaan mieluummin kuin ihan omaa puhelinnumeroa. Kiitos. Työtilanteesta voisi sanoa sen verran, nyt kun on nämä pakkaset, niin jos mä nyt vähänkään olen käsittänyt, niin ei nyt mitään ihan järkyttävää määriä ole leimikoit, mutta kuitenkin nyt tekemään pystytään kaikille ihan täyspäiväisesti. Sitä en tiedä, mistä johtuu. En ole kysellyt enkä perehtynyt, mutta Aino, meidän johtaja, saanut sillä lailla leimikkoa hommattua, että pariksi viikkoa ollut kapuloit, mitä ainakin saa katkaista. Hiljaiselo ei ole joutunut viettämään. Ja sitä nyt en sitten taas tiedä, mihin nämä lakot nyt sitten mahtaa, kun ne laajentuu, ne höpötykset sitten taas. Taas, että jos se nyt sekin ruljanssi taas tos jossain vaiheessa alkaa, niin en tiedä, mitä se sitten taas vaikuttaa. Nyt jo ylityölakkoa ja mitä kaikki, tai ylityökieltoa ja näitä on.
Tääkin leimi, kun tää on pellolla. Pellolla, vanhaa peltoa on istutettu nää. Nää kaikki puut, niin laatu on mikä on, ei tarvi paljon. Tukkei kattel, kyllä on niin paljon mutkaa. Mutkaa joka suuntaan. Paskan kotat, niin paska jää. Ei kauhean laatu, että tää kyllä tuu tästäkään. Toivotaan nyt, että se jää myöden vähän paremmin. Tuo joka sellainen, että ennen supee pitämään tuommoista. Niin isoa mutkaa jo pelkästään tyver. Tässä menee vanha traktoripolku. Sanottiin, että käyttäkää tota traktoripolkua. Tai hei, traktoripolkua. Tota ajouran. No, se ei paljon tässä ole, kun se on ollut harmaa ferku, täällä on ajettu, niin se on sillai jonnin verran kapeempi kuin tää meidän rakkinen, niin sit no, tietysti sitä pystytään hyödyntämään, tiedetään, että siinä menee ajoura. Kyllä siitä saa tavaraa pois ottaa. Oli uutisissa merikarvi ja saha. Saha menee nyt sit kiinni. Oliko se nyt sit tämän vuoden aikana? No se nyt oli. Mä en tiedä, kenellä se tuli yllätyksen. Kyllä se nyt oli kaikilla tiedossa. Silloin kun Raumaa ruvettiin rakentamaan. Että. Joka tapauksessa jossain vaiheessa loppuu. No tietenkin ei, ihmiset ketä nyt ei tiedä niitä juttuja, niin mistä nyt semmoisen ehkä olisi saanut tietää, vai siitä varmaan on lehdissä ja radioissa puhetta ollut silloin, kun Raumaa ruvettiin rakentamaan, että johonkin se nyt vaikuttaa, koska se nyt pitäisi olla sit modernein ja mitä kaikkea paskaa siinä sit isoin, mä isoimmasti ja mut kuitenkin uusin teknologiaa käyttävä laitos. Mut toi joo, semmonen tulee ilmeisesti, tuleeko sen sit kesäaikana, että se loppuu. Katsotaan millaan Rauma sit lähtee pyöriin, ettei se nyt ilmeisesti nyt vielä nyt ainakaan sillä ei ole lähtenyt, mitkä ne mottimäärä piti on, kun mitä se pystyy päivästä tukkiin tempomaalle. Ehkä voi olla tässäkin väärässä. Kysykää viisaammalta, menee ihan syteen ja saleen nää meikäläiset horinat. Jossain vaiheessa on ollut juttua tosta palkkauksesta ja elikkä ollut tota, sulla on maksettu sen mukaan mitä oot tehnyt. Niin. Se on vähän semmonen. Semmonen, että mä en tiedä onko se kui hyvä systeemi se loppupeleissä on yrittäjälle, metsän omistajalle ja
ajokonekuskilla. Eli mottitaksa tai mottitaksa. Mutta no vittu, tuli nyt ihan täysin blackoutti. No, sen mukaan saat rahaa, mitä teet. Niin, niin. Mä oon vähän sitä mieltä, että jos sul on sellainen, joku kärsii. Mut se on vaan mun mielipide. Joskus aikoina niitä juttui kuuluu, kun sulla on ollut sellainen palkkaus, niin ajokonekuskit on aika lailla riemuissasi ja jälki on ollut sit taas, mikä on mettäomistaja on huono, niin jälki on ollut huono. Se on sit vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Jos on paska mettä, niin tuleeko sitä sit riuhdottuu vaan, et saa se paska mettä loppuun. No, en tiedä. No, en siitäkään rupee sen enempää vänkäämään. Nyt on perskules presidentinvaalit. Ensi kuukauden kahden päästä, koska ne on. Mä oon vaalitenttejä täältä ois kuunnellut silloin tällöin, kun sattunut semmoisen tietämään tulee. Kyllä se aika helppoa tuokin vaalit valita, ketä niihin äänestettyä tulee. Jääkö nyt sekin salaisuudeksi? Vaalisalaisuus niin sanotusti. No, varmaan suurin osa nyt sen ehkä kyllä tietää, ketä tulen äänestämään. Se oli Andersson. No ei vittu. Joo. Mä oon hurahtanut nyt kuuntelee äänikirjoja ja YouTube-puolelta mä oon kuunnellut Immu ilmeeni näitä gangsta-kuiskaajaa ja mitä se nyt tuo sit näitä kaikki on tehnyt. Aivan jumalattoman hyviä juttuja tuo. Mä oon tykästynyt siihen. Kuuntelee niitä sen juttuja. Enkä nyt ole ilmeisesti ainoa. Silloin jumalaton lukijamäärä tällä hetkellä, ketä lukee ja ketä kuuntelee. Mutta kannattaa, semmonen iso suositus. Kannattaa kuunnella yksi, niin siellä on kyllä tosi hyviä juttuja. Vähän isommaks tää metikkö näköjään. Nyt hävisi traktoriurakin johon. Varmaan perkku jäänyt kiinni. Me käytiin täällä syksyllä tai loppusyksystä Joni kanssa. Me oltiin piti hakattaa ja tuli meillä silloin koneella tää leimikko. Täällä oli kaikki ojat ääriin myötäs täynnä, todettiin, ettei todellakaan ole tulossa. Ja nyt ei ole kyllä. No, kyllä tossakin ojas nyt näyttää
Näyttää aika korkealla tuo jääkansi olevan, mutta... Mutta ainakin nyt ehtyy saada. Tässä näkee nyt tämä järjestö. Ei on täällä perkele massikaura vielä. Niin. Vittu, kun on rivi istutettu, niin se ajoura on sitten levyinen, kun se on. Sitä ei perkeleen pysty tässä kohtaa enää muuttaa, ellei sitä jollain saatana sampolla käy tekemässä tai moottorisahalla. Tää on niin raivostuttavaa näissä leimikoissa. Tää ajoura leveys räjähtää niin täysin silmille, että ei mitään rajaa. No, ei parana ajokone, koska ei ainakaan valittaa, että jos tarpeeksi leveät ajoura. No, hyvin jo kasvanut. Kaikista huolimatta. Pakkaset pitäisi olla tämä viikko ainakin vielä ihan kohtalaiset. Pitäisikö se ensi viikolla ilmeisesti mennä plussalle? Plussalle ja toivotaan, että nyt on ollut kyllä jumalattoman hieno ilmat ammattipuolesta. Ammattipuolesta viime viikko oli vähän enemmän leutoa, että tuli muutama pisara jopa vettäkin. Ja. Nyt on saanut siinä mielessä olla tyytyväinen, että nämä pehmeät paikat, mitä nyt on ollut hakattavissa, niin nyt tuli pakkaset kyllä helpotin hyvää aikaa siinä mielessä. Tätäkään olisi ihan turha koittaa silmä tämmöisiä pakkaisia. Olisiko tää nyt tällä hetkellä ehkä 8-19 ja huomen pitäisi olla sitten päällä parikymmentä. Hyvät ilmat on ollut. Sitten taas kun kotona on ollut noiden muksujen kanssa koittanut siinä takapihan jäällä, minkä mä siihen jäädytin, niin muksujen kanssa ollut, niin se on vähän kylmää kyytiä. On 25 asteen pakkasen. Koittaa pipolätkään pelaa. Meikäläisen aivot on aikoin sitten niin jäätynyt, että niistä ei niin vaaraa pystyä. Muksut pääsis vähän helpommalle, eikä niitä sit jäädyttelis niin. Tai sormies tai varpaides. Nuoremmalla itsehän se oli tänään ulkojäät. Ulkojäät Porissa kaukalojäät, mikä jääpallokentällä. Ja kyllä se oli vähän valitellut ilmeisesti, että pikkuhiljaa alkaa niinku varpaat jäätymään. Sitten olikin vähän niinku tullut jo harkkoja aika täyteen, että sä lähtee varpaat lämmittelemään. Tuo sähköhinta, sekin on ollut vähän niin kuin tapetilla. Tapetilla tuossa, kun se on ollut aivan järkyttäviä hintoja tuo. Pörssisähköhinta ja... No, ei se itsellä oikeastaan tee kesä eikä talvea, mutta kyllä se vähän kauhistuttaa vanhemmat. Tai olkoon nyt ihan mikä vaan kämppä tahansa, mutta jos on sähkölämmitys. Nykypäivä kämpis se olisi kunnon takkaa, kun ne on vaan semmoset satana tunnelmatuojat. Niin millä semmos nyt muualla lämmität sit, kun sähkö on, niin siinä on vähän... Tulee äkkiä ehkä äiti ikävä, kun hinnat pompsahtaa pilviin. Ei oikein voi kämppääkään lämmittämät jo.
Täältä tulee Leimiko perältä varastolle matkaa. Jonisen oli eilen vai tänään? Tänään mitä? No sanoko se Leimiko tai no viimeinen lohko, mikä tuolla on, niin kilometri 200 metriä. Ja nyt on muutenkin ollut poikien Leimikon. On ollut kyllä ajomatkaa ihan kiitettävästi. Tuo suosio oli jätetään tuo koivutonta. Tulee ainakin tavaraa tähän ajouralle. Ajoura on ihan hyvä, ettei ei voi ainakaan sanoa, ettei tavaraa tule. Joo, olisiko tää tätä myöten taputeltu tämä video. Video ja vittu kun täällä on paskaa. Ja no en nyt lupaa kuinka paljon mä näitä videoita teen, mutta kyllä mä nyt ainakin useimmiten kuin 3 kuukauden välein. Mennään niin sanotusti fiiliksen mukaan. Fiiliksen mukaan ja päin pois. Jees, jatkamme harjoituksia. Älkää jäädyttäkö itteenne. Jos asutte itärajalla, niin. Jos tulee Muhamettiin raja yli, niin koittakaa vähän jotain pientä tiekkuu keksiä. Ihan nyt vaan kiusa, se on pienikin kiusa. Laittakaa saatana vaikka nastoa. Jees. Jatketaan harjoituksia. Moro.